Onko sulla sukkia kateessa? Nyt mä näytän, mistä ne löytyy pesukoneesta. Sukathan katoo tässä vaiheessa, kun täytetään pesukonetta. Konetta täyttäessä kannattaa olla tarkkana, että syöttää sitä tavaraa pieniin määriin kerrallaan, ettei tää sukka mene tänne väliin. Laitetaan luukku kiinni. Sukka on tässä vaiheessa jo pyörähtänyt tonne rummun alle. Tuonne rumpualtaan sisään, se ei näy enää missään. Suljetaan kone ja laitetaan pyörimään. Tässä vaiheessa kadonnut sukka, kun pesukone pesee, se kiertyy tuolla rumpualtaan sisällä rummun pyöriessä ja lopulta päätyy sitten tonne letkuu pitkin tonne poistopumpulle. Nyt ollaan edetty pesukoneen poistovaiheeseen ja huomataan, ettei vesi ei solise tuolla ollenkaan, eli kone ei poista vettä. Kohta se tekee häiriöilmoituksen tänne näyttöön. Eli epäillään, että täällä on vierasesine. Meillä on vati alla, koska täältä tulee se vesi, mikä tuo koneessa on. Avataan varovasti vähän kerrallaan. Alkaa tulee vettä. Otetaan nukkasi pois. Kurkataan tonne ja huomataan, että oho, siellähän on sukka. Siellä se kadonnut sukka nyt on ja estää ton veden poistumisen. Nyt lähdetään poistaa se tukos täältä, eli tää sukka. Otetaan kiinni, vedetään varovasti. Noin, ja sieltähän tulee. Ja tässähän tää kadonnut sukka sitten on. Kaikissa malleissahan ei ole tätä nukkasihtiä tälleen, että joissain malleissa saattaa olla jopa tuo rumun sisällä. Tässä mallissa on helppo täältä rullata auki, ja tää on tän näköinen. Tänne kertyy roskat. Tätä kannattaa välillä vähän huuhtaista ja laittaa takaisin. Tällä kertaa huomattiin tuo vedenpoisto-ongelma ajoissa ja poistopumppu ei kerennyt hajota. Mutta jos se siellä yrittää käyntiä ja siellä on se sukka välissä, niin se saattaa polttaa itsensä ja viottua. Silloin vaaditaan huoltoa. Mikä on sulla oudoin asia, mitä sä oot löytänyt täältä nukkasiidistä?